Sos hetki täällä taas. Pelataan FC Mobiilia jääkiekkofanina. Ja mä en tiedä tästä pelistä mitään. Tää on pikkasen vaikea. Ja mä en tiedä mitä pelimuoto mulla kanttis pelata. Mä annan tää. Odotapa. Tää Heitsu, mikä tää onkaan. Ja mä voisin tehdä tästä semmosen sarjan. Sitä Noobista mestariksi. En mä tiedä. Sä voit ehdottomasti pistää vinkkejä kommentteja, että mitä mun kanttis tehdä täällä. Okei. Pläy. Mitäs peliä? Joo, tää meni niissä. Okei. Ready. Mentiin. Tää mun kanttis painaa ja näin. Kun mä oon jääkiekkofani, mä en tiedä jalkapallon sen mitään kuin paitsi ja näin. Ja Real Madrid vs Real Madrid ja vissiin samaa ränkki kai. Ja tuossa vissiin mun pelaat. Mikä tää tullut? Nää ihan paskaa pelejä. No mä tiedän näistä mitään. Okei. Peli alkaa. Tuonne. Pass. Joo tosiaan, te voitte kyllä kertoa vinkkejä ja kommentteja, että miten tätä pelataan, koska niinku näette, mä oon aika vielä nuubi tässä, niinku tää on nuubista mestariksi sarja. Juu. Mä en tiedä, mutta mistä tää ottaa? Tää puski. Ota slide. Slaidaa. Ei, vitsi tästä ei tuu mitään. Kikka. Ei, mä painan jotakin nappia, mä en tiedä mitä mä tehdään. Mitä helekkaria kanssa on maa? Mä en tiedä toi jalkapallon sääntö. Mä muistan kun oli paitsi. Mä tiedän jääkiekosta ihan helvesti. Oota, noniin. Oi, perkele. Oi, taas se. Oi. Mitä? Paitsi. Mä googletan mikä paitsi. Juu. Miksi täällä alkaa näin paljon? Tosi hyvä. Miksi täällä alkaa näin paljon? Nettiä on täällä alkaa. Ja siitä, ui että. Mitä juokse helvet? Elät vitsi, kun ei vai pelaajia oikea aika. Tää peli päättyy. Mikä lakipiikki? Noniin, juoks. Noniin. Pertti. Aika niin joo. Tatuamatta. Tuolle pelaajille. Sieltä ja siitä. Ei. Se on 1-1. Meikäläinen johtaa, eikä olla tasoissa. 1.
Vitsi, tällä on niin huono kunto tällä pelaajalla, että... No niin, sisämaali. Jää. Okei. Mikä siitä? Ai että Vlahovic. Okei. Mikä tuo teksti tuli? Mitä vitsiä? Ai helvettiä, kiitos. Vitsi tää mun makka niin vitun paskasta. Mihin tuo potkii tuo? Miksi tää potki tuo palloa? Mitä tää tekee? Nää, paskapeli. Eikö mä just saanut lisääkään? Mitä ihmettä on? No mä vasta pelata. Okei, mä päätän tää videon. Tykkäsit, jos haluat lisää. Sitten kommentteihin vinkkejä. Ja nähdään tässä videossa se ois Outra aika.